Tervetuloa Bitcoin-keskuksen YouTube-kanavalle. Tämän videon aiheena on jälleen DeFi. Kyseessä on ehdottomasti vuoden 2020 kuumin, kuuminta hottia kryptomaailmassa. Olen aiemmin tehnyt DeFi-videon tällaisen yleisen tason kuvauksen noin kuukausi sitten. Se on edelleen ihan validia kamaa, mutta tässä videolla nyt mennään hieman pidemmälle. Ja mennään tällaisen DeFi-termistön, eli käymme suunnilleen parikymmentä Todella öö, oleellista asiaa käsitettä läpi tällä videolla, että mistä on oikein kyse, ymmärrät mikä on liquidity pool, mitä tarkoittaa etenkin yield farming, TVL, flash loan, DEX, AMM, APY ja niin edelleen. Eli tästä on varmasti hyötyä myös vähän kokeneemmillekin sijoittajille, joita tämä DeFi-markkina kiinnostaa. DeFi on todella, todella kuuma juttu kryptovaluutoissa nyt ja se menee niin nopeasti eteenpäin, että Oikeastaan joka viikko tulee jotain uusia palveluita, uusia protokollia, ominaisuuksia. Ja tämän videon jälkeen ymmärrät ainakin defi hieman enemmän kuin eilen. Sanotaan tähän alkuun vielä perinteinen pakollinen ää, lausa, lausahdus tai lauseke. Eli muistathan, että täällä YouTubessa ei jaeta sijoitusminkkejä. Ei ainakaan siis täällä Bitcoin-keskuksen YouTube-kanavalla eikä myöskään bitcoin ja erityisesti nyt kun puhutaan tästä DeFi-genrestä, niin tämä on todella uplantuva. Täällä on todella rajoja nousuja, tuhansien prosenttien nousuja, mutta sitten vastaavasti on kyllä myös hurjaa romahduksia näissä tokeneissa. Tämä koko DeFi on pitkälti beta-asteella, palvelut kehittyvät ja muuttuvat nopeasti. Ja tietysti mukana on myös paljon skämmejä, eli erityinen varoitus, jos kryptovaluutat nyt ovat lähtökohtaisestikin volatili, Teettiä sisältävä sijoituskohde ja sellainen, minkä ka kanssa kannattaa olla varovainen, niin etenkin vielä näiden DeFi-toukeneiden ja palveluiden kanssa. Siirrytäänpä sitten itse asiaan. Käydään aivan nopeasti läpi, mitä DeFi on yleisellä tasolla. Tosiaan, jos olet aivan novisi koko aiheen kanssa, niin katso ensin tuo ö, yleiskuvaus, mikä löytyy täältä Bitcoin-keskuksen kanavalta. Tällä videolla on esitelty myös tunnetuimpia DeFi-palveluita ja selitetty tätä koko hommaa vähän laimin. Mutta lyhyesti sanottuna, tosiaan DeFi on vuoden 2020 ehdottomasti suurin puheenaihe. Se on sitä paljon suurempi kuin myös tuo Bitcoin halving. Ja tämä boomihan on räjähtänyt tässä kesän mittaan, eli heinä elo syyskuun aikana. Ja yleisesti ottaen DeFi tarkoittaa lohkiteknologiaa ja kryptovaluuttia hyödyntäviä palveluita, puhutaan myös protokollista, jotka toimivat itsenäisesti älysopimusten avulla oikeastaan kaikki tunnetut DeFi-protokollat pyörivät tällä hetkellä Ethereum-platformilla, ja sitten kun jokaisella palvelulla on tämä oma token, tai kryptovaluutta kummaksi sitä haluaa kutsua, niin ne ovat myös Ethereum-pohjaisia, eli näitä ERC20-tokeneita. Tulevaisuudessa DeFi tulee myös muille alustoille, kaikkiaan tästä haluavat osansa. Tässä on esimerkki, ehkä hirve, hirveän käyttöliittymä, mitä olen koskaan nähnyt, tämmöinen Cream Finance Tämä tuli juuri tuonne Binance Smart Chainin, eli esimerkki Binance-alustalla olevasta DeFi-palvelusta. Tuo DeFi-termi on hieman häilvä. Esimerkiksi joidenkin mielestä Chainlink kuuluu DeFi-otsikon alle, vaikka se ei ole varsinaisesti tällainen DeFi-protokolla, vaan kyseessä on <coughs> Chainlink. Lasketaan mukaan lähinnä siksi, koska no DeFi. Palvelut, kaikki pörssit sun muut käyttävät noita Chainlinkin tuottamia orakkeli feedejä, joten se nähdään ikään kuin tällaisena osana, mutta se ei ole tyypillisesti, miten nyt yleisesti DeFi ymmärretään. Eli eri äh, suosittuja ovat erilaiset lainapalvelut, kuten tässä nyt on etusivu Suomalais, suomalaistaustaista AVE-palvelusta. tässä näkyy kaikkia kolikoita, mitä voit lainata ja saat korkoa. Tai sitten toinen on ajotetut pörssit, joista tunnetun on tietysti Uniswap. Eli difan idea on siinä, että se palvelu on automatisoitu. Jos vaikka menet tuollaisen hajautettuun pörssiin, niin kommunikoit suoraan lopakkosi välityksellä ilman välikäsiä, et avaa mitään käyttäjätilejä, ei ole mitään asiakaspalvelua, vaan suoraan älysopimusten kanssa kaikki on automatisoitua, ostot, myynnit, tokenit liikkuvat lompakosta toiseen. Eli jokainen defi palvelun on käytännössä tällainen DAP, eli Distributed App. Ja sitten DAP käytännössä se koostuu erilaista komponenteista, eli se koostuu älysopimuksista ja sitten muista, kuten nyt vaikka käyttöliittymästä. Tässä näkyy Total Value Locked, tähänkin parataan hetken kuluttua, eli näkyy, miten tämä DeFi-sektori on kasvanut, ja pelkästään tämän vuoden puolella on kymmenkertaistunut tuo ö, rahamäärä, mitä näissä on lukittuna. Ja pelkästään tuosta heinäkuun lopusta kahden kuukauden aikana niin kolminkertaistunut, eli nyt eletään aivan hurjaa buumia. Kyseessä on vielä hyvin nuori markkina, moni näistä äh, tuotantoista palveluista on jo pari vuotta vanhoja, mutta oikeastaan mitään ei vielä tapahtunut 2018-2019 aikana, vaan vasta 2020, aivan tässä viimeisten sanotaan kolme neljän kuukauden aikana, kaikki on sitten räjähtänyt. Sitten siirrytään tähän DeFi-termistöön. Tosiaan ähm, täältä Bitcoin-keskuksen YouTube-kanavalta löytyy myös tämmöinen Bitcoin-sanakirja, on käyty läpi tätä Bitcoin-tällaista äh, yleistä termistöä, mikä on FAD, HODL, äh, ATH, DYOR, kaikenlaista muuta. Tällä videolla keskitytään termistöön, jotka liittyvät tähän DeFi-skeneen. Eli jos olet Todella novisi kryptovaluuttojen parissa, niin kannattaa ehkä aloittaa tuolta ihan yleisestä sanakirjasta ensin. Mennään aakkosjärjestyksessä, aloitetaan sanasta airdrop. Tämä on termi, <coughs> joka voi olla myös tuttu monille ihan laajemmin kryptovaluuttojen puolella. defi se tuli tutuksi kyllä nyt aivan tässä lähipäivinä Uniswapin Unitokenin lanserauksen kohdalla. Eli airdrop on yksinkertaisesti, kun kolikoita tippuisi taivaalta sinun taskuusi eli ilmaisesta kryptovaluutan jakamisesta käyttäjälle. yleisin näitä jaetaan silloin, kun lanserataan jotakin uutta kryptovaluuttaa. Tässä on esimerkki tällaisesta airdrops.io-sivustosta Auxilium. Täytyy suorittaa tällaisia tehtäviä, että chattailla jonkun Telegram-botin kanssa, tykätä facebook sivustosta sun muusta, ja yleensä näistä airdropista saa semmoista 50 dollaria. Nyt sitten, kun tuo on hajautettu pörssi Uniswap, lanseerasi oman Unitokeninsa, niin se päätti jakaa 400 Unitokenia kaikille, jotka olivat käyttäneet sen historiassa palvelua, ja nythän dollariarvo yhdellä tokenilla on tänäänkin noin viisi tahlaa, eli uskomatonta kyllä, sä oot käytännössä jopa riippuen vähän milloin möit tuhannesta kahteen tuhanteen euroon sen arvosta tokenita täysin ilmaiseksi, jos olit sattunut palvelua käyttämään, eli joskus näistä Euroopistakin voit saada ilmaiseksi jotakin pieniä kolikoita ja sitten jo viiden vuoden päästä ne, ne voivat olla todella arvokkaita. Tai jos DeFi-maailmassa kaikki on paljon isompaa ja rajumpaa, niin voi tosiaan aika moni suomalainenkin taisi eilen käydä ottamassa cash outit pari tonnia ilmaista rahaa. Eli airdrop -Air tarkoittaa sitä, että kolikoita tippuu taskuun ilmaiseksi ja airdrops.io on esimerkiksi yksi sivusta, mistä voi näitä metsästää, jos haluaa käyttää sellaisen aikaa. AMM, Automated Market Maker, eli automaattinen markkinamekanismi, se liittyy oleellisesti hajautettuihin pörsseihin. Eli perinteisessä pörssissähän, jos menet vaikka Nordnetistä ostamaan Nokian osakkeita, niin siellä on aina ostotarjoukset ja myyntitarjoukset, ja sitten kun nämä kohtaavat, niin kauppoja syntyy. Sama juttu kryptovaluuttojen puolella, mutta probleema on nyt sitten, että jos olla luoda tällaisen hajautetun pörssin tai minkä tahansa uuden pienen pörssin, niin sinne sitten pitäisi saada jotakin henkilöitä, jotka laittavat niitä tarjouksia sisään. Koska jos sitten kukaan ei tällaista pörssiä käytä, niin ei siellä ole likviditeettiä, ei ole tarjouksia, kauppoja ei synny. Nyt tämä AMM, tästä on erilaisia versioita, esimerkiksi Uniswap käyttää tällaista Constant Product Market Maker, CPMM. Tämä on käytännössä algoritmi, joka määrittää sen, että kun menet tuollaisen hajautettuun pörssiin, niin miten se äh, kurssi määräytyy, jolla niitä tokeneita ostat tai myyt. Eli nyt, nyt ei ole enää käytössä tällainen osto- ja myyntikirja, siellä ei ole ketään todellista henkilöä, jonka kanssa äh, esimerkiksi swappaa tokeneita, vaan jos menet ostamaan tokeneja, niin sitten se algoritmi määrittää, että mikä on kurssi, ja sitten vastaavasti kun osto- ja myyntiä tapahtuu, kurssit liikkuvat, ja siinä sitten tulee ar arbitraaseja muun markkinan kanssa, sitten tulee muita sijoittajia taas ostamaan ja myymään, ja näin se koko homma pysyy balanssissa. Eli siellä on taustalla tämmöinen likviditeettipuuli, joka pitää huolen siitä, että aina niitä tokeneita on olemassa. Eli jostainhan ne on tultava, ja tähän palataan vielä tarkemmin hetken päästä tähän likviditeettipuuliin. APY, tämä toistuu kaikissa lainapalveluissa, on lyhenne sanoista an Annual Percentage Yield, eli vuosituotto, ja puhutaan yleensä prosenteista, tässä on esimerkiksi AVE-palvelun etusivu. Tässäkin lukee Deposit APY, Borrow APR. Eli tämä on tietysti tuo APR on tavallaan se rate. Eli ähm, paljon pitää maksaa, jos lainaa. Ja Y on, tulee sanoa yield, eli mikä on se tuotto, jos itse talletat. Ja yleensä, yleensä, tosiaan näissä lainapalveluissa saadaan, että jos talletat sinne rahaa sellaista yhdestä prosenttia, ja osakemarkkinoillahan on pitkän aikavälin tuotto sellaista 7-8 prosenttia, mutta näissä esimerkiksi yield farming palveluissa niin voidaan saada nyky, nyt jo tällaista APYtä 102-300 prosenttia. Eli tämän APYn avulla on tavallaan joku palvelu voi sanoa vaikka 1 prosentin vuosituottoa, niin voi sanoa vaikka 0,1 prosentin viikkotuottoa, niin tavallaan APYn avulla ilmastona Tämä on niin kuin standardisoitu tapa ilmaista tuota vuosituottoa. No DEX, tätä sivuttiinkin äsken, kyseessä on siis hajautettu pörssi, ja sen vastakohta on SEX, CEX, eli CEX on tämmöinen perinteinen kryptovaluuttapörssi, kuten vaikka Coinbase tai Binance, ja tosiaan DEX on tällainen palvelu, että missä ei sitten mitään käyttäjätilejä, prosessia tai muita ole, siellä on sitten taustalla tuo AMM Automated Market Maker ja Liquidity Pool, mihin palataan hetken kuluttua. Dexit ovat elintärkeitä DeFi-ekosysteemissä siksi, koska näitä uusia tokeneita ja palveluitahan syntyy kuin sieniä sateella, eikä esimerkiksi joku Binance tai Coinbase voisi millään listata kaikkia uusia tokeneita. Mutta nämä Dexit ovat muotoa permissionless, eli ne ovat avoimia, kuka tahansa voi luoda sinne likviditeettiä uudelle tokenille, ja näin ollen tokenit saadaan treidattavaksi välittömästi <coughs> ja markkinoille, kun sellainen syntyy. Balancer ja Uniswap ovat esimerkkejä suosittuja dekseistä. <coughs> Flash Loan on mielenkiintoinen lainatyyppi. Tämä liittyy etenkin, käsittääkin sen on kehittänyt suomalainen Aave, eli aave.com kautta flash-loans. Kyseessä on yksinkertaisesti sellainen salamalaina, joka on mahdollista tehdä ilman takauksia, koska se annetaan ja maksetaan takaisin yhden lohkoketjun lohkon aikana. Eli salamalainassa ei koskaan se nyt tilannetta, jossa laina olisi velka, sille DFA-protokolle yhtään mitään, vaan se saadaan ne maksetaan takaisin ennen kuin uusi blokki on tuohon Ethereum-lokkeet on syntynyt. Ja nämä salamalainat mahdollistavat sen, että näissä ajotetussa pörsseissä voidaan hyödyntää arbitraaseja, kun on edellä sanotun AMM-algoritmin mukaan nuo kurssit muuttuvat. Näitä salamalainoja ei voi kukaan tänne henkilö, vaan niin kuin ö, vähän kirjaa klikuttamalla tehdä, vaan täällä on sitten taustalla, että täytyy rakentaa sellainen oma, ö, oma algoritmi ja oma sitten ö, kone, joka näitä suorittaa, mutta Flash Loans liittyy tosiaan näihin lainapalveluihin, eli on tällainen yhden lohkon sisällä tapahtuva laina. Gas, tämä on tullut varmasti, tutu, varmasti tutuksi kaikille, joka on DeFi-protokollista mitään kuullut, eli kyseessä on Ethereum-verkossa suoritettava transaktion maksu, Ero hieman Bitcoinin transaktiomaksusta, koska Bitcoinissa on tavallaan vain yksi ulottuvuus, eli mitä enemmän maksat, sen nopeammin transaktiosi on perillä, jos verkossa on ruuhkaa. Ethereumin kohdalla mukana on kuitenkin kaksi dimensiota, eli meillä on Gas Limit ja way, Eli DeFi-maailmassahan kommunikoidaan käytännössä vain automatisoitujen älysopimusten kanssa, ja nämä älysopimukset toimivat siten, että mitä vaativampia laskutoimituksia se suorittaa, niin sen enemmän se vaatii tätä virtuaalista bensaa. Eli tuo älysopimus, koska se on hajautettu kaikille noille Ethereum-verkon noodille, joiden täytyy aina se suorittaa, jos joku sitä kutsuu, niin se käyttää sen Ethereum-verkon resursseja. Ja mitä raskaampi sovellus, niin sen enemmän sitten sen älysopimuksen kutsujen ja käyttäjän on makstava sen prosessoinnista. Ja gas limit lukuna ja se on tyypillisesti esimerkiksi voi olla vaikka 20 000 tai 50 000 ja Gwei on puolestaan Etherin vastine satosille, eli Satoshihan on bitcoinin pieni mittayksikkö, yksi sadas miljoonan osa bitcoinista, ja yksi Gwei on puolestaan 0,0000001 ETH. Ja kuten satosin kanssakin, niin todella pieniä summia on helpompi ilmaista vaikka sanotaan 10 Gwei kuin monen desimaalin kautta. Ja Etherin transaktion hinta muodostuu siihen, että tuo gas limit kertaa gas price, ja tuo Gas Price ilmaistaan juuri Gwayn avulla esimerkiksi 20 Gwayn. Muistaakseni normaalisti tuo on ollut jotakin 10-50 mutta nyt sitten bensan hinnat ovat nousseet tuollaisen 400-500 Gwayn tasolla lähimmillä jopa 1000 guaita. Eli tyypillinen transaktio voisi olla vaikka 50 000 on tuo Gas Limit kertaa 400 on Gas Price. Sitten tulee 20 miljoonaa guaita Ja se on 0,002 Ethereum, eli suunnilleen 7,8 taalaa nykykurssilla. Eli Gas tosiaan nyt kun äm, tällä hetkellä tuo DeFi on etenkin tuollaisten valaiden pelikenttä, heillä on niin kuin miljoonien portfolioita varaa maksaa vaikka satojen tai kymmenien satojen dollarien siirtomaksuja, kun halutaan saada nopeasti siirrot perille, niin tämän vuoksi sitten tuo koko Ethereum-verkon transaktion maksut, tuo Gas price on noussut. Ja se on sitten vähän huonompi juttu. Hiljaisina aikoina yleensä Ethereum-siirtokulut ovat joitakin jos vaikka siellä tuhannen euron näistä etereen, niin yleensä kyllä alle, alle euro pitää maksaa kuluja. Governance token on yksi token tyyppi. Se on hyvin tärkeä. Ja lähestulkoon kaikki DeFi tokenit ovat tällaisia governance tokeneita. Kuten sanakin kuuluu, niin governance tarkoittaa hallintoa. Ja tarkoittaa sitä, että käytännössä nämä tokenin holdajat saavat mahdollisuuden osallistua palvelun kehitykseen. Ja tämä tapahtuu siis, tätä tapahtuu käytännössä koko ajan. Nämä kaikki palvelut ilmoittavat siitä tuolla omilla sivuillaan äh, somekanavissa esimerkiksi, että nyt, nyt, tulee kaksi päivää aikaa äänestää, että muutetaan vaikka tämän, tämän, algoritmin toimintaa siten, että <coughs> tämä, tämä, lukema A, sen, sen korvaa lukema B, tai, tai mitä tahansa muuta, millaista kehityssuuntaa ostetaan, otetaan. Eli tämän vuoksi näiden tokeneiden, DeFi-tokeneiden kurssi yleensä nousee, eli kun markkinoille tulee jotakin valaita, jotka sitten käyttävät tätä palvelua, niin heillä on tietysti insentiivi omistaa myös tätä governance tokenia, jotta he voivat varmistua siitä, että se palvelu kehittyy oikeaan suuntaan, ja etenkin sitten niin kuin tavallaan varmistaa omat etunsa siinä. Eli se on tällainen, se on ikään kuin äänioikeus sitten siihen protokollaan. Käydään seuraavaksi läpi termit liquidity pool, liquidity mining ja impermanent loss. Kuten tuossa aiemmin tuli jo kerrottua, niin liquidity pool, eli liquidity pool liittyy olennaisesti hajautettuihin pörsseihin. Eli kuten kerroin aiemmin, niin perinteisessä pörsseissä on tällainen order book malli, kuten tässä näkyy kuva Binancesta. Tässä on osto- ja myyntitarjoukset, ja sitten kun ne kohtaavat, niin syntyy kauppoja. Mutta tosiaan Ajoitetussa pörsseissä käytetään tuota AMM, Automated Market Makeria, kuten aiemmin kerran, mikä mahdollistaa sen, että tällaista order book mallia ei tarvita. Siellä taustalla on kuitenkin oltava jonkinnäköistä likviditeettiä, eli jos nyt vaikka menen va johonkin pörssiin ja haluan vaihtaa vaikka sanotaan Etherit AVksi tai mitä tahansa muuta, vaikka Chainlinkin AVksi, niin Jokuhan ne minun Chainlink-tokenini on saatava, ja sitten sieltä on tultava aavetta tilalle, eli ei se voi mistään tyhjästäkään ilmestyä. Ja tämä onnistuu siten, että tämä hajotettu pörssi yksinkertaisesti houkuttelee sijoittajia tarjoamaan sinne likviditeettiä, ja tällaisia sijoittajia kutsutaan nimellä Liquidity Provider, eli LP. Miksi joku haluaisi tarjota likviditeettiä? No, tämä pörssi tarjoaa sille osan traida-palkkiosta. eli hajotettujen pörssin käyttökään ei ole ilmaista. Kulut ovat varsin pienet, yleensä jotakin 0,2, 0,3, 0,4 tällaista prosenttia. Ja sitten kun likviditeettipuuliin laitetaan eh, likviditeettiä, niin sitten se riippuu hieman siitä, että millainen hajotettu eh, millainen pörssi on käytössä. Mutta esimerkiksi Uniswapissa on käytössä sellainen tilanne, että sen henkilön on aina laitettava tavallaan sen molempia pareja, jos vaikka on tällainen. DAI ja et pari, niin sitten on laitettava 50 prosenttia die 50 prosenttia Ethereumia, Ja nyt sitten kun tehdään tällainen äm, talletus sinne järjestelmään ja sitten tulee tilanne, että kurssit muuttuvat, voi tulla vaikka suuriakin muutoksia, joku haluaa ostaa kaikki die, myydä kaikki etherit, se automaattinen markkinamekanismi alkaa muuttaa sitä kurssia, niin sitten voi tulla tilanne, jossa tämä likviditeetti. Likviditeetin tarjoaja LP kärsii tällaisen paperilla olevan pienen tappion. Eli se on impermanent. Permanenthan on niin kuin pysyvä, mutta impermanent on väliaikainen. Eli näissä hajautetussa pörssissä, hieman riippuen pörssistä, hieman riippuen tapauksesta, tällä likviditeetin tarjoajalla on myös riski hävitä raha. Ja tämä impermanent loss, kun puhutaan, niin on juuri, juuri tämä tappio. Mutta periaatteessa niin kauan, kun sen likviditeetin pitää siellä pörssissä ja to, sitten jos odottaa, että arbitraasitilanne häviää, markkina tavallaan tasapainottaa sen, niin sitten se ö, LP yleensä voi päätyä tällaisen plus-minus nollatilanteeseen. Esimerkiksi Balancer käyttää sellaista, että on jopa 92 suhde 2 tai 80-20 suhteessa olevia puolia. jossa tavallaan tuo tappion riskiä on minimoitu. Ja, tät, ja tätä likviditeetin tarjoamista kutsutaan nimellä liquidity mining eli jos tuo termi tulee vastaan, niin tästä on siinä kyse, ja nyt sitten on insentiivinä sijoittajille ja tavallaan tämän impermanent lossin korvaajaksi se, että näillä monilla pörsseillä, kuten nyt myös uni, äh, Uniswapilla on sitten oma token. eli näiden likviditeetin tarjoajille maksetaan myös tämän redouspalkkion lisäksi näitä tokeneita. jolloin sitten pitäisi jäädä ihan mukavasti plussalle. No sitten tällainen termi kuin over tarkoittaa yksinkertaisesti ylivakuuttamista. Eli kyse on siitä, että kun näitä käytetään näitä DeFi-palveluita kuten Aave, niin sulla on aina oltava huomattavasti enemmän vakuuksia, mitä lainalla on arvoa. Ja yleensä puhutaan siitä, että ö, sanotaan jopa vaikka suositellaan sellaista 4 tai 5 suhde 1 koska jos ne vakuudet häviävät, jos vaikka sulla on vakuutena etere ja DAI stablecoin lainaa vastaan, Ethereumin kurssi romahtaa 50 prosenttia, ja sulla on liian pienet vakuudet, niin sitten voi tulla tämmöinen liquidation, eli se sun, sun vakuudet myydään automaattisesti, ja se on sitten ikävä tilanne, koska tavallaan ne, ne vakuutena olevat kolikot joudut myymään ne tappiolla sen, sen lainan huittaamiseksi, ja siitä voi sitten tosiaan aiheutua, kuka nyt haluaisi myydä ro, myydä kolikon romahtamisen jälkeen, eli pohjilla, niin tästä johtuen suositellaan sellaista jopa 400 prosentin suuretta. Eli kaikki nämä tosiaan DeFi-palvelut toimivat sitten, että nämä ovat ylivakuutettuja, jotta sitten tuo kurssien heilunta kuva volatiliteetti ei saisi sitten sitä palvelua nurin. Permissionless, sillä ei ole oikein hyvää osuvaa suomennosta. Kaikki esimerkiksi nuo Dexit hajotetut pörsit ovat permissionless, eli ne ovat vapaasti käytettäviä, vapaasti liitettäviä, kuka tahansa voi niitä käyttää, ei ole mitään yksittäistä tahoa, joka estää sinun lompakkosi yhdistymisen tai yhteyden sinne. Ja samalla tavalla esimerkiksi vaikka Bitcoinin verkko on permissionless, eli kuka tahansa voi aloittaa louhimaan sitä, kuka tahansa voi laittaa Bitcoin Nodin pystyyn. Rug pull, käytetään pull the rug, englanninkielinen sanota, eli siitä on vastine myös suomeksi, eli vedetty matto jalkeen alta. Tämä tarkoittaa käytännössä tilannetta, jossa tehdään niin sanottu exit scam, eli, yleensä, pa eli palvelu voidaan kokonaan pistää nurin, tai sitten voidaan tehdä tällainen scam, että tuonne hajautettuun pörssiin voi kuka tahansa tosiaan luoda likviditeettiä mille tahansa tokenille, tehdään tyhjäksi tämmöinen scam token, tarjotaan sen likviditeettiä, ja sitten kun ihmiset ovat hankkineet sitä tokenia, niin sitten vedetäänkin likviditeetti pois, jonka jälkeen sen on sijoittajia, joilla on käsissään sitten tokeneita, joita he eivät voi, voi myydä mihinkään, koska likviditeetti on sieltä täysin kadonnut. Eli näissä hajautetuissa pörsseissä on myös tällaisia riskejä. DVL on lyhenne sanosta Total Value Locked. Käytän täällä DeFi Pulse-sivustolla jokaista palvelusta ja koko DeFi-markkinasta, eli se on se dollariarvo, mikä on lukittuna ja tavallaan talletettuna näihin palveluihin. Mutta sitten DeFi-markkinoilla törmää tällaisiin tokeneihin esimerkiksi, jos on edessä on pieni alkukirja, voi olla vaikka C, DAI, A, DAI, Y, DAI. Niin nämä ovat, jokaisen, jokaisen tuo alkukirja liittyy jokaisen palvelun, esimerkiksi Kambandilla on tuo alkukirjan C, AV on alkukirjan A, sitten Yearn ähm, Financeilla on Y, eli tuo tarkoittaa sitä, että kun esimerkiksi tallennat vaikka ää, aave palveluun 100 kappaletta DAI stablecoinia, niin sitten se palvelu taustalla siirtää lompakkoosi A DAIta, eli nämä ovat tällaisia korkotoukeneita, eli aiemmin näillä lainatilalla se korko maksettiin suoraan siinä, siinä tokenissa, mitä tallensit, eli jos tallensit DAIta, niin sitten vaan tilisaldo kasvaa pikkuhiljaa, mutta siinä oli se problema se, että sitten nuo öö, varasi olivat koko ajan lukittuna siellä palvelun sisällä, mutta nyt kun sitten saat Ik ikään kuin vähän kuin menisit pesulaan ja saat kuitin siitä, että sinulla on siellä tietty vaikka takki siellä palvelussa tai narikassa menet yökerhoon, niin sitten sitä narikkalappua, eli tässä tapauksessa sit tuota AACY, mitä nyt onkaan tokenia, niin sitten voit sen taas puolestaan siirtää eteenpäin toisiin palveluihin ja esimerkiksi laittaa sen tekemään lisää plussaa. Eli nämä tosiaan liittyvät tähän, eli kun on tällaisia pieni alkukirjan edessä, niin se aina liittyy johonkin tiettyyn palveluun, ja nämä on sitten korkoa kerääviä tokeneita. Sitten tämmöinen mielenkiintoinen Vampire Attack, eli vampyrihyökkäys. Kyse on siitä, että äh, imetään verensijasta likviditeettiä. Se on tullut tutuksi tämmöiseen SushiSwap-palvelun kanssa, eli nämä ovat kaikki ähm, open source-koodia, joten SushiSwap, nämä käytännössä vaan kopsasivat Uniswapin koodin, tekivät sen hieman vähän, muutoksia, ja sitten alkoivat tarjota tuota omaa Sushi-tokeniaan, eli Uniswapilla ei ollut omaa tokenia, joten sushi ikään kuin halusi varastaa sen käyttäjät sanomaan, että hei, meidän palvelussa saat noiden tradeaus fiin lisäksi myös näitä tokeneita, ja näin sitten sushi pääsi tekemään tällaisen hyökkäyksen ja tavallaan imemään sieltä likviditeettiä, mutta nyt sitten Uniswap tosiaan otti käyttöönsä tuon oman Unitokenin, mikä estää tällaisen Vampire Attackin, tulevaisuudessa, ja yleensähän tällä on nyt sitten tämmöinen lyhytaikainen vaikutus, koska noita tokeneita ja kaikkia muita bonuksia voi vaan jakaa tietyn aikaa, mutta se on sellainen, puhutaan Vampire Attack, on tällainen isku toisen palvelun, millä pyritään vaan pöllimään sen käyttäjän. Wrapped Bitcoin, eli WBTC, tämä on ehkä joillekin mysteeri, mikä ihme Bitcoin, tämä on, tämä on käytännössä Ethereum-alustalla oleva Bitcoin, eli Voit ymmärtää vähän samalla tavalla, kuin meillä on stablecoin, joku tether, että jossain on sille dollareita pankissa, ja sitä sitten edustaa yksi tether-token. Vähän sama idea bitcoinin tapauksessa, eli käytän tämmöistä kolmatta osapuolta, jonka palvelun älysopimuksen siirrät bittirahat, sieltä tulee ulos VBTCtä, ja tämä on sitten Ethereum-alustalla oleva token, ja näin sitten voit tätä Ethereum- pohjaista Bitcoinia sitten käyttää vaikka Aave-palvelussa vakuutena lainalle. Eli nyt tässä on problema, että monilla sijoittajilla voi olla paljon omaisuutta Bitcoinissa, mutta Bitcoinhan ei Ethereum-verkossa liiku, niin et voi sitten Bitcoinia käyttää lainan vakuutena muuten, mutta nyt tämän Wrapped Bitcoinin avulla voit sitten konvertoida sen tällaisen Ethereum tokenin ja tämmöinen Wrapped Bitcoinin arvohan on yksi yhden suhteessa koko ajan tavallisen Bitcoinin Tämä ei ole täysin riskitöntä, koska tuossa on yksi kolma, kolmas osapuoli, joka tavallaan hoitaa tuon konversion, joten se on syytä huomioida. Mihin tarvitaan sitten Wrapped Ethereumia, kun et, Ethereum on kerran olemassa? Ero on kuitenkin siinä, että tämä usein mainittu ERC-20-standardin mukainen token, jota jo, jo kaikki nämä DeFi-tokenit ovat, niin itse asiassa tämä et, ethereum vanha kunnon et ei ole sitä. Eli se johtuu siitä, että kun tuo koko Ethereum platform perustettiin, niin silloin tuota ERC20 token standardia ei edes ollut olemassa. Eli näin olen jossain palvelussa, ei yksinkertaisesti voida esimerkiksi tehdä sitä, että vaihdetaan ihan tätä perus Ethereumia vaikka av tokenin tai Chainlinkin, vaan se Ethereum täytyy konvertoida ensin tällaiseksi Wrapped Ether-kolikoksi, joka sitten vastaa kurssiltaan yksi, yksi Ethereum, eli Wrapped Ethereum, Wrapped Bitcoin, ja jos näet jotakin muita, räpättyjä kolikoita, niin idea on täysin sama. No nyt sitten äh, sanotaan vielä yield farming, farming eli mistä on oikein kyse. No yield farming lähti liikkeelle kesällä 2020, 2020 Kampaan palvelusta ja tuon comp tokenin myötä. Eli Kampaan on tämmöinen lainapalvelu, kuten tuo aave, ja se alkoi sitten tarjota, että sen lisäksi, sen lisäksi että keräät korkoa, niin sitten saat näitä comp tokeneita, ja tätä sitten Sanottiin, että tämä on farmaamista. Ja yield farming tarkoittaa yksinkertaisesti sitä, että etsitään parasta mahdollista tuottoa DeFi-maailmasta. Eli sen sijaan, että yksinkertaisesti laittaisit varasin johonkin tiettyyn palveluun, tässäkin näkyy tämmöinen loanscan-sivusto. Täällä on jo monia erilaisia lainapalveluita, joista erilaisille tokenille saa erilaisen kurssin. Ja kun tämä yield farming al alkoi yleistyä, niin monet sitten huomasivat, että hei, tässä on vähän käytännön ongelmia. Eli jos vaikka yrit, hyppiä tässä compoundin aaven välillä, niin sitten täytyy koko ajan liikutella näitä rahoja ja siihen menee aikaa. Siihen menee myös sitten transaktiokuluja, joten sitten syntyy yield farming palveluita, kuten tämmöinen supersuosittu Yearn Finance. Eli käytännössä Yearn Finance on tämmöinen yield aggregator, joka muodostaa sitten tuhansien käyttäjien varoista tällaisia puuleja, tai puunta vault holveista, ja sitten se näille erilaisille holveille voidaan luoda sellaisia strategioita, eli se voi esimerkiksi hyödyntää äh, vaikka tuollaista liquidity miningia, sitten se voi hyödyntää lainapalveluita, se voi hyödyntää tavallaan monia, se voi liikutella kymmenien eri ähm, DeFi-palveluiden välillä rahaa, ja sitten kun monen eri käyttää varat on yhdistetty, niin näistä transaktiokulut saadaan myös pienemmiksi, ja sitten näin se homma toimii paremmin. Eli yield farming kaikessa yksinkertaisuudessa on sitä, että pyritään vaan Varmaamaan pyritään vain saamaan mahdollisimman hyvää tuottoa tästä DeFi-maailmasta. Ja tosiaan nyt, jos sitä haluaa sitten oikeasti aktiivisesti tehdä, niin siihen on sitten löytynyt tällaisia, löytynyt tällaisia palveluita, minkä kautta sitä voidaan tehdä automaattisesti ja sitten käyttäjä voi valita millaisen strategian, millaisen puolin haluaa kolikkoonsa laittaa. Ja sitten tämä ohjelma vaan yksinkertaisesti tutkia, että miten kaikki korot ja Kurssit liikkuvat eri palveluissa ja sitten automaattisesti liikuttaa käyttäjän varoja edestakaisin. Tässä oli nyt yield äh, DeFi-maailman termistöä. Parikymmentä tällaista tärkeää juttua käyty läpi. Toivottavasti tämä auttoi ähm, pääsemään paremmin kärryille. Tämä DeFi on tosiaan hieman hankala juttu ja tässä videolla nyt ei voida aivan älyttömiä älyttömästi aikaa käyttää jokaisen termin, mutta jos tulee vastaan jotakin sellaista, mitä et tiedä, niin laita vaikka kysymys tähän YouTube-videon kommenttiin, niin etsin sitten siihen vastauksen. No tosiaan bitcoinkeskus.com kautta DeFi-termit. Tämä artikkeli päivittyy ajan myötä varmasti parin kuukauden päästä. näitä on tullut jo parikymmentä lisää. Voit sitten käydä sitäkin aina tsekkailemassa. Kiitos kaikille seurasta ja nähdään taas uuden videon parissa ja sanotaan sellainen vielä, että ö, pian tulee sellainen laajempi DeFi-opas, jossa käydään näitä eri palveluita, kuten Aave Compound, Yearn Finance ja muita läpi. Ja se tulee myös tänne YouTubeen, eli toivottavasti saadaan ensi viikolla jo se sitten ulos.